Pistetään mukaan. No niin, hyvää päivää taas. Tänään pistetään tämmönen 600 euron petti. Ei vaan. Tämmönen 326 euroa, eli tänhän voi nimetä. Mä nimeen tän varmaanko 600 euroa. Miss pistät? Reaperissä. Taas huomataan se Moonflippi, että mä oon toisella kolla, että älkää ihmetellä. Se Jimbokin pettaa täällä. Niin, Avainjoinaa. Tää kun hisi pelaaja. Ei vaan, ei koliste. No Eva on taas kyllä ihan jotain hyvää niinku tai. No en mä tiedä, onks toi tulikäärme nyt niin hieno. No joo. No joo, se on saa kahdella. Tulikäärmeellä, niin. Serpentillä ja no joo. Velvornfire serpentti. Mä voitin! 669.